Auton vuokrausvinkkejä Majorkalla. Suunnitteletko auton vuokraamista Majorkalla? Loistava valinta. Oma auto on yksi parhaista tavoista tutustua saareen ja löytää kauniita rantoja, viehättäviä kyliä, luonnonkauniita vuoristoteitä ja paikkoja, joihin on vaikea päästä julkisilla liikennevälineillä. Mutta ennen kuin varaat vuokra-autosi, tässä on muutamia tärkeitä vinkkejä, jotka sinun tulisi tietää. Vertaile ensin eri vuokrausyritysten hintoja ennen varauksen tekemistä. Hinnat voivat vaihdella huomattavasti vuoden ajan, vuokrauspaikan ja valitsemasi auton tyypin mukaan. Varaaminen etukäteen on yleensä hyvä idea, varsinkin kiireisinä kesäkuukausina. Kun valitset vuokra-autoa, mieti, minne aiot ajaa. Jos majoitut Palmassa ja tutustut pääasiassa kaupunkiin ja lähialueisiin, pieni auto on usein paras vaihtoehto. Majorkalla on paljon kapeita katuja, pieniä pysäköintipaikkoja ja vuoristoteitä, joilla kompakti ajoneuvo voi tehdä ajamisesta paljon helpompaa. Kiinnitä tarkkaan huomiota vuokrausyrityksen polttoainekäytäntöön. Täysitäisivakuutus on usein yksinkertaisin vaihtoehto. Tämä tarkoittaa, että noudat auton täydellä tankilla ja palautat sen myös täydellä tankilla. Ennen kuin ajat liikkeelle, tarkasta auto huolellisesti. Ota valokuvia ja videoita ulkopuolelta, mukaan lukien mahdolliset naarmut, kolhut tai muut vauriot. Tarkista myös vanteet, peilit, tuulilasi ja sisusta. Varmista, että mahdolliset vauriot on lueteltu vuokrasopimuksessa. Vakuutus on toinen tärkeä asia, joka on otettava huomioon. Tarkista tarkalleen, mitä vuokrahintaan sisältyy ja mikä on omavastuuosuutesi vaurioiden varalta. Tilanteestasi riippuen lisäturvan harkitseminen voi olla hyödyllistä, mutta lue aina ehdot ennen kuin maksat ylimääräistä. Autolla ajaminen Majorkalla on yleensä helppoa, mutta jotkut tiet voivat olla kapeita ja mutkaisia, erityisesti Tramuntanan vuoristossa. Aja rauhallisesti, varovasti ja varaudu pyöräilijöihin ja jalankulkijoihin, erityisesti suosituilla maisemareiteillä. Pysäköinti voi olla haastavaa myös vilkkailla turistialueilla. Tarkista aina pysäköintimerkit ja rajoitukset ja vältä arvoesineiden jättämistä näkyviin auton sisälle. Jos aiot käydä suosituilla nähtävyyksillä, rannoilla tai vuoristokylissä, muista, että jotkut paikat voivat olla erittäin ruuhkaisia sesonkiaikana. Päivän aloittaminen aikaisin voi auttaa välttämään ruuhkia ja helpottaa pysäköintiä huomattavasti. Ja lopuksi, älä unohda tarkistaa vuokrausyrityksen sääntöjä lisäkuljettajista, rajojen ylittämisestä, kilometrirajoituksista, myöhästyneistä palautuksista ja lentokenttäkuljetusmaksuista. Nämä tiedot voivat joskus johtaa odottamattomiin maksuihin. Jos haluat vertailla auton vuokrausvaihtoehtoja ja löytää parhaan tarjouksen Majorkan matkallesi, katso linkki ensimmäisessä kommentissa. Näytöllä näkyy myös QR-koodi, jolla pääset tarjoukseen nopeasti. Ja jos pidit tätä videota hyödyllisenä, jätä tykkääs. Se todella auttaa kanavaa kasvamaan. Muista tilata kanava saadaksesi lisää auton vuokrausvinkkejä, matkavinkkejä ja hyödyllisiä oppaita ympäri maailmaa. Kiitos katselusta ja upeaa Majorkan matkaa!